No moi. Tässä just Ruska on ostamassa viimeisiä simmikapseleita. Meidän loma päättyy 4 tunnin päästä. Tuli tänne ilmoitus. Joten mä ajattelin, että voitaisiin tää 4 tuntia tässä viettää silleen, että ostetaan näitä simmikapseleita. Mä haluaisin nämä kaikki kerätä. Katsotaanpa, kuinka paljon meillä on. 11/12 plus 5. Eli 8 vielä puuttus. Joo, aika epätodennäköistä, että me saatais kaikki, mutta voihan sitä aina yrittää. Talvittaatto. Kokoelma täynnä. Aha. Vaikka meiltä kyllä puuttuu vielä niinku 6. Tonttu. Se oli joku uusi. Sulla on joku pizza täällä. Pilaantuu. Jahas. Sen voi myydä. No niin. Tässähän tää tuli. Elikkä peruuta ja lopeta lomaa. Joo. Elikkä palataan nyt kotiin. Oltiinhan me tuolla lomalla varmaan jotain yli 2 viikkoa, niin kuin sim-viikkoina. Mutta eiköhän lähetä nyt sitten kotiin. Ja täällä ollaan. On niin outoa olla täällä. Hei myrsky, miten menee? Uskomatonta, että hukkasin avaimeni. Vannon, ettei niinkään uudelleen. Onneksi tulit. Ahaa. Oliko sulla avain hukassa? Mene töihin. Mitä ihmettä? Kerro matkatarinoita. Joo, myrskyllä. Opittiin lautailemaan ja vuorikiipeileen. Tykkääkö myrsky? Oho. Ottiko se meistä kuvan vai itsestä? Juttele uudesta seikkailusta. Kysytään päivästä. Onko täällä mitään muuta? Uutta? Hintoile jännityksen etsimisestä. Mutta ollaan kotona taas. Paluu arkeen koittaa. Jahas, onko meillä täällä ruokaa jäänyt? Munia ja paahtoleipää. No voitais tehdä sitten jotakin illallista. Iltapalaa vaan. Tehdäpä salaattia. Voisitko sä mennä tekemään nyt sitä ruokaa? Osaatkohan sä vaihtaa niitä sisävaatteita tai arkiasua? Arkiasua päälle. Et nähtävästi. Sulla on vielä nuo jouluset sukatkin.
unohtunut vaihtaa. Taso 8 gourmet ruoanlaitossa. Hyvä. Syöppä se siitä ja onko sulla huomenna töitä? Onko sulla tänään ollut töitä? Mitä ihmettä? Vissiin joo. 5:00–11:00. Ei varmaan enää kannata lähteä sinne töihin. Niin joo, ja me ollaan koomikon uralla tasolla 10. En muistanutkaan tuota. Katsotaanpa sitten sun elämän tapoja, mitäs me saatiin siellä, kun oltiin lomalla. Ulkoilija ollaan ainakin saatu. Ikisinkku kehittyy. Sim saa useita etuja, kun hän on sinkku. Kaikki taidot kehittyvät nopeammin, kun Sim on sinkku. Työsuoritus paranee, kun Sim on sinkku. Ja sitten täällä on reissaaja. Jännitystä etsivä seurallinen. Mikäs tää palkintokauppa on? Niin jotain tää. Kuplumilla on pisteitä. 8 donaa. Onko täällä mitään uutta? Tai mitä me tarvittais? Häpeämätön olisi sinänsä ihan jees. Tuliko tässä uudessa lisäosassa mitään uutta tänne palkintokauppaan? Ei vissiinkään. Ehkä tuo elämäntavan eliminointijuoma on tullut. Joo. Niin, ja meillä oli tää lupauksen tekokin täällä, kun silloin uutena vuotena tehtiin tuo lupaus. Sekin pitäisi varmaan tehdä. Aikaa jäljellä 3 päivää. Kasukin kanssa ollaan ihan hyvissä väleissä. Edelleen. Vapaa päivä. Ai jaa. Meillä olikin sittenkin vapaa päivä. No. Tuppas vielä kattoon telekkua vähän aikaa. Miten sä oot näin pirtee? Energia on melkein vihreällä ja kello on jo 11 illalla. Mites meidän pyykit jakselee täällä? Ne on vähän litskoja. Matkakuume. Just. Ei toimintaa, ei hupia. Vankina sisällä. Joo. Me voitais sitten tehdä siihen asiaan liittyen. Nyt sä oot taas energinen. Oman jälkeisvipoja. Pitäisikö meillä käydä sitä lenkillä ulkona? Oisko se sitten sitä ulkoilijan juttua, mikä se nyt on?
syynä ulkoilijan elämäntapa. Pikku yölenkki. Joo. Lähteeköhän ne elämäntavat sitten jossain kohtaa poikkeen? Yhtä elämäntapaa voi kehittää tai heikentää vain tietyn määrän päivässä. Simisi joutuu luopumaan voimassa olevasta elämäntavastaan, jotta hän voi kehittää uutta elämäntapaa. Onko tällä niinku aina nämä? Elämäntavat ilmenevät Simin käyttäytymistä ja tapoja pitkällä aikavälillä. Mä en tiedä. Jaa, joku muukin on yölenkillä. Mutta eiköhän mennä nyt nukkumaan ja katsotaan sitten aamulla, mitä me tehdään taas. Ja Ruska just heräs ja sillä on vähän nälkä. Joten otapa tähteitä. Sitten käydään vessassa ja suihkussa. Sulla taisi olla tänään vapaa päivä. Joo, 2 vapaa päivää. Ai niin, nyt on vesikatkopäivä. No. Käy ainakin vessassa. Voitais oikeastaan jutella vähän tuon Kasukin kanssa. Mietin jos seuraavassa jaksossa sitten. Käytäis vaikka treffeillä tuon Kasukin kanssa. Ja yritettäis tehdä tätä lupausta. Elikkä Simin pitää saada poika tai tyttöystävä. Lähetetäänpä tuolle Kasukille energinen tekstiviesti. Katsotaan mitä se siihen sanoo. Se yleensä soittaa. Ja kutsuu johonkin. Noniin. Moi Ruska, minullakin on rautainen olo. Mennäänkö punttikselle? Joo, me voitais käydä siellä suihkussa muuta. Kävästää. Jahas, ja tultiin tänne sitten. Mä alkoin miettimään, että onko mä tämän ladannut galleriasta vai? Siis tämän tontin vai mitä? Mutta noin. Käydäänpä heti suihkussa. Ei kuumaan, vaan ihan normaali suihku. No käy pikasuihkussa. Täältä toisesta vessasta upuu ovi. Eikö sä vois sinne mennä mukaan? Ai se on miesten. Niinpä tietenkin. Tuosta naisten puolelta uupuu ovi, joten pistetäänpä äkkiä se noin. Nyt on ovi tännekin. Tuppa käymään pikasuihkussa. Mihin se Kasuki meni? Jaa, täällä on varpu. Täällä on vissi yläkertakin, joo. Täällä on 3 kerrosta, näimme. Joo, täällä on tämmönen käsien hieronta juttu. Ja täällä on uima-allaskin. Pore ammekki täältä löytyy. Laitetaanpa täältä, että lisää seurueeseen. Voidaanko me kahdestaan tehdä mitään täällä? Niinku kuntoilla.
Energinen treeni yhdessä. Miksi sä vaihoit pyyhkeen päällä? Aiotko sä pyyhe päällä treenata? Et, hyvä. Se ei halua treenata meidän kanssa nähtävästi. No, treenataan me sitten. Saatiin taso 5 kuntoilussa. Kukas sä oot? Kuntosalivalmentaja Pirkko. Kasuki tuli syömään tuohon jotakin leipää. Voi leipää, mistä sä tommosen sait? Onko täällä joku automaatti vai? Ei kun täällä on tällainen, mistä voi ostaa välipalaa. Nytkö riitti? Sä oot kyllä hyvin energinen. Me tarvittais vähän niinku huppia. Voitais olla hauskoja sille Kasukille, jos se löytyis täältä jostain. Mä en kyllä näe sitä täällä enää. Ja täällä on Taimikin. Tullaan vähän vitsailemaan sen kanssa. Jos tuo hupi vähän uusis tosta. Ja Varpki tuli siihen. Voitais kertoa Taimillekin tuo matkatarinoita. No, Varpullekin, jos sä kuuntele. Oho. Taimille sattuu vahinko. Oh no. Seuraa tapahtumia. Joo, mutta eiköhän lähetä nyt kotiin ja Kasuki tais lähtä. Kotona ollaan. Tuppas syömään tai siis tekemään jotain iltapalaa. Tehdäänpä vaikka tommonen lämmin voileipä tosta. Ja sä oot kireänä. Epätoivoinen ulkoilun kaipuu. Paha jännityksen puute. Ja mikä muu tänne tuli? Lupauksen määräpäivä. Syynä viimeinen päivä täyttää lupaus. Okei, okei. 24 tuntia. Oh-oh. Kello on 2 yöllä. Haluatko sä vielä vähän aikaa katsoa telekkaria? Et sä sitten aamulla nouse ihan kireänä. Näissä muut lehteissä ei näy, että kuinka kauan nuo kestää. Kello on jo niin paljon, että mehän nukkumaan. Ja mä lopettelen nyt tätä kuvausta tähän. Katsotaanpa sitten seuraavalla kerralla, että saadaanko me tehtyä tuo uuden vuoden lupaus.